No moro! Minä oon Älä moro, mä oon Toivo ja Oma Helpperi on verkkopalvelu. Se on tarkoitettu nuorille terveyteen, hyvinvointiin ja ihmissuhteisiin liittyviin kysymyksiin, jotka on laitettu yhteen osoitteeseen. Palvelu voi olla monille tärkeä. Elisa ja Sini tuli Taivassalo yhteenskouluun kehittämään Oma Helpperi meidän luokan kanssa. Lähdetään Topi etsimään porukkaa, ketä me haastatellaan. Moro! Millainen fiilis sulla oli, kun pääsit tekemään Oma Helpperi-palveluun? Moi! Oli ihan kiva, kun sai munkkia ja limsaa. Ja ei tarvinnut mennä tunneille. No se on hyvä. Millaista oli olla kehittämässä palvelua nuorille? No, onhan se tärkeä aihe. Noniin, hyvä vastaus. Me napattiin tosta just Elmeri tuolta 9-luokan Espanjan valinnaiskurssilta ja meillä olisi sulle muutama kysymys Oma Helpperistä. Tuntuuko siltä, että sun ideat tai mielipiteet vaikutti lopputulokseen ja miten? Kyllä, vaikutti todella positiivisesti, että Oma Helpperin tunnilla oli todella kiva olla ja saatiin hyvää naposteltavaa munkkeja ja limsaa siellä, niin ei tullut nälkä eikä jano. No niin, se on hyvä. Se on moro. Millainen fiilis sulle tuosta Oma Helpperin palvelun käytöstä? Ihan hyvä fiilis. En kyllä varmaan itse tule käyttää sitä, mutta jollekin se voi olla ihan hyvä palvelu. No moro. Miten mieltä olet Oma Helpperistä? Onhan se ihan lepa. Oma Helpperi-palvelun kehityksestä teetettiin kouluamme myös oppilaskysely. 57% vastanneista sanoi, että Oma Helpperi-palvelun kehitys oli ihan kiva. Käytetyistä työskentelytavoista koulumme pidetyillä työpajoilla, erityisesti luovat esim. Postiritehtävät, korostuivat mieluisiksi. 86% sanoi, että heidän ideat tai mielipiteet tuli kuuluiksi. Moro. Oppilaskyselyiden vastauksissa erottui oppilaiden havainnot siitä, miten palvelun sivuille oli tullut konkreettisia muutoksia kehitysideoiden perusteella. Moro.